huomenta maailma. Vittu. Lauantai, kello on... Mitä? 1. Oon mä nukkunut sellaiset huikeat 7 tuntia. Ilman herätyskelloa kyllä heräsin, mutta... Tää pitäis siivota ja... Käydä Kouvolassa ostamassa uusi webbikamera ja tyynyjä ja mitä muuta, vittu en minä tiedä. Tää tää video ja mun pitäis... Mä tiedä sanoinko mä sen jo, mutta mun pitäis siivota. Mihin mun ääni meni? Kiitos. Okei, mutta viime yön työt teki tempaukset mun hiuksille, mun likaiset. Mitä mä olin töissä 11 tuntia aika lailla? Ja mä sain kyllä pois saunan tänään. Tänään isä fucking sofa terejäntti, niin is a Slipknot poster tere, because it should be in here, but fuck this game. Joo. Julisteen pitäisi olla tuossa ovessa, mutta idiotti laittoi sen sähköteipillä siihen, niin se putosi yksi yö sitten. Kois siinä. Kello on 2:30. Ei jumalauta. Siis mä menin 6:00 nukkuun viime yönä tai aamulla, kun mä pääsin töistä. Mä sain kyllä niin kuin työt tehtyä jo 3:30, mutta kun mun piti tähän vähän lisää hommia siinä vielä. Tai siis sain mun viralliset työt tehtyä silloin, niin... Oh god! Joo, mä tainan sammuttaa koneen ja lähteä kaupoille. Ulkona on joku vitun lumimyrsky meneillään. Mä ajattelin, että mä liikun mihinkään koko vitun viikonloppuna. Mut sit mä tajusin, että mun pitää käydä kaupassa. Joten samalla reisulla mä voisin ihan hyvin käydä Gigantissa ostaa sen webbikameran. Se alkaa vähän huolestuttaa, että missä striimissä mun greenscreenini tipahtaa. Oh god, koska tämä on betoniseinä ja täällä on ollut näitä saatanan juttuja kiinni seinässä. And hail, Satan. Okei, miksi nää on tässä? Koska... Toisaalta mä voisin myös ottaa vasaran käteen, irrottaa tämän paskiaisen ja lyödä sen tähän. Ja tehdä samat tälle, lyödä sen tuohon. Niin silloin minun vihreä ruutuni... Ghost cut on tape. Silloin toi green screeni pysyi se jotenkin. Mikä vittu tämä on? Voitko niinku suksia helvettiin siitä? Ei, nope. Ah, much better. Mä luulin, että mun ei tarvi töissä kertoa kellekään YouTubettamisesta yhtään mitään. Ennen kuin joku tulee käymään mun luona, niin sitten pitää vähän selitellä, että mikä takia mulla on mikrofoni ja green screen ja 2 kameraa konepöydällä ja tällaista, mutta eipä onnistunut. Kun noi äänieristelevyt tuli aikanaan, niin mä kerroin sitten työkaverille, että joo, että postipoika herätti mut, kun se toi mulle tavaraa, niin se alkoi tivoa multa, että minkä takia se, tai se, mitä sä oot tilannut, että sulle tuli kotioon asti niinku tavaraa. Mä mietin hetken aikaa, että vittu, mitä mä sanon sille? Mä sanoin sitten ihan suoraan, että no joo, äänieristelevy, mikä helvettiin sä tarvit sellaisia? Niin sanoin sitten, että no mä teen YouTube-videoita. Ensimmäinen reaktio, ei jumalauta. Mutta sitten me juteltiin siinä pitkän aikaa ja se sanoi, että no mikä siinä, jos joku niinku viitsii tai uskaltaa tehdä tollaista, että hänellä ei itsellä kyllä olisi niinku pokkaa ollenkaan. Että mikä siinä. Mutta moi vaan työkaveri, jos nyt katselet tätä videoa, ainakin ton mun viimeisimmän sä oot kattonut, sen mä tiedän. Ja sitten toinen juttu, mä käyn yhdellä leipomolla hakeen tavaraa yhdessä vuorossa, niin
vetelin siinä kamaa sitten lavojen päälle, niin siellä yksi työntekijä tuli ja sanoi, että hän joutui kieltämään hänen 9-vuotiaasta poikaa katsomasta mun videoita. Oh god! Jotenkin tuli niin awkward fiilis siinä vaiheessa. En mä tiedä, siis en mä tottunut siihen, että töissä ihmiset tulee mulle juttelemaan mun videoista yhtään mitään. Mut joo, kyllä mä ymmärrän ihan täysin, että minkä takia on joutunut 9-vuotiaasta poikaa kieltää katsomasta mun videoita. Ja se kanssa sanoi, että no kun sä kiroilet niin paljon, mutta en mä sitten tiedä paljonko hänen poikansa on katsellut mun videoita. Niin tota, en tiedä onko törmännyt mun nuuskan käyttäen. Missä vitussa mulla on takalasin pyyhin? Tossa! No niin. Siellä se kirosana sitten tulikin. Ja nyt tässä vaiheessa voin myös sanoa, koska kaikki on sitä kysynyt, tai kaikki, kun aika moni on kysellyt, että missä päin Kouvolaa mä nyt sitten asun. Niin tota, no, en asu Kouvolassa, vaan asun Elimäellä. Ja mikä on ollut ihmisten ensimmäinen reaktio, kun mä oon sanonut, että mä muutan Elimäelle? Minkä vitun takia sä muutat niin kauas? Ei tästä ole kuin siis 20 kilsaa tuon Kouvolaan, joka ei mun mielestä ole ihan hirveän pitkä matka. Siis silloin kun mä aloitin nämä työt, mä ajan aika usein siis Kouvolasta Lahteen hakemaan tavaraa, niin silloin se välimatka Kouvola-Lahti tuntui ihan uskomattoman pitkältä. Mitä se nyt sitten on, 60-70 kilsaa? Jotain sellaista, mutta nyt se on niin kuin ihan peruskauraa, kun tässä on kohta 4 kuukautta ajellut päivittäin sen vähintään 200 kilsaa. Niin kyllä siihen tottuu. Tossa sitten pisimmillään tulee melkein 400 kilsaa päivän aikana ajettua, mutta mä tykkään ajaa ees takaisin, niin mikä siinä? Semmonen, 20 minuuttia kaupoissa. 150 euroa meni, että heilat, sori, 160. Ostin webbikameran, joka maksoi 109 euroa. Hei. Sitten mä ostin 2 tyynyä ja minun hammasharjaani vähän vaihtopäitä, koska ne ovat loppu. Ja 2 kappaletta kurkkuja, koska kurkku on hyvä. Okei. Eiköhän suksita helvettiin täältä sikalasta. No, okei, valehtelin 25 minuuttia. Toisaalta mä oon 3 minuuttia istunut autossakin jo. Sellaista. Logitech. Mikä vittu? C920. Back. Tarvitsemme tätä. Mä joudun varmaan heti palauttaa, että mä en saa koko satanun laatikkoon auki. Aha, there we go. I'm on the little party. Mein Gott. Empty box. Herran jumala, tää on iso. Damn son. Would you fucking look at that? Tässä on myös kolmijalka kiinnitys, mutta mä veikkaan, että tää lävähtää kyllä tänne mun näytön päälle. No ei siinä nyt hirveetä koko eroa toisaalta ole. Mutta taas toisaalta on. Läväytetään pienet testit sillä nyt. Okei, otetaan pieni vertailu tähän väliin. Mä en itse asiassa, mitä vittua, CPU käyttö liian korkea, ok. Mä en itse asiassa edes tiedä, että mitä mikrofoneja tää nyt käyttää, mutta ei se kai mitään haittaa, katsotaan ihan piruutta. Joo, kyllä se oikeata käyttää. Elikkä tässä on nyt Logitech C270, tää mun vanha webbikamera. Tää ei ole zoomattu yhtään, tää on tällainen. Sitten otamme käyttöön Logitech C920. Nää on täysin samassa kohtaa. Siinä on sentti, 1,5 senttiä eroa niitten kohdassa. Tätä ei ole zoomattu mihinkään. Tai tehty mitään. Ja toi automaattitarkennus on vähän tollainen. Mun pitää tehdä pieniä säätöjä näemmä tässä, että se saa jotenkin järkevästi, että toi green screen näkyy tuolta ja silleen. Ja mun pitää tuon zoomin kanssa tehdä jotain, mä tiedän meinaa, että se on todella ärsyttävä. Fuck kokkaaminen. Onneksi toi mahtui tonne uuniin. Mulla oli sivarissa meinaan aika saman kokoinen, taisi olla jopa pienempikin se uuni. Ei järjellis. Minun uusi kamera ja vanha kamera on tuolla. Miksi näin? Näytetäänpä teille, kun painamme tuolta, että aloitan esikatselu. Niin saamme tähän tällaisen
hyvin mahtavan kuvakulman tuolta ylhäältä. Tai sitten voimme ottaa tästä myös kuvakulman tähän eteen. Taakseni, eteen, taakseni. En tiedä. Mutta tää odotteluskriini on nyt sitten välillä tällainen, että sen näkee. Wow. Näyttääpä todella tyhmältä, koska mä kuvaan sitä, kun mä kuvaan webkameralla itseäni. Ja joo. Mä sain ehkä jotenkin tuo green screeninkin pysynyt tuo. Mä löin siihen Dalin teippejä. Mulla on jostain jäänyt sitä itselleni. Ja nyt täällä taas kaikuu, koska mä siivosin täällä. Fuck sake! Kiireinen päivä alkaa olemaan ohi. Enää koneellinen pyykkiä tulossa pyykkituvassa. Ja sit mä saan syödä rauhassa ja sit mä voin painella saunaan. Itse asiassa mun saunavuoro alkaa vasta 2,5 tunnin päästä, mutta ei se mitään. Mä pistän varmaan tän videon tulee ja pitää itse asiassa kuvata pelivideokin. Okei, mutta sellainen My Day-video, voisiko tätä nyt edes sellaiseksi sanoa, en minä tiedä. Alright, ei mitään, käppäesittely on tulossa. Mä liitän siihen sponsoroidun videon. Yeah, look at this fucking sale. Samaan se tulee näillä näkymin tän kuun lopussa. Katsotaan mitä, koska mä saan julkaista sen. Mun pitää itse asiassa kyllä se kämppäesittelyosuus kuvata siinä uudestaan. Ja se pitää kuvata siinä vaiheessa, kun all this fucking shit over here is gone. Elikkä katsotaan tossa joskus. Juu, ei mitään, palataan jossain joskus. Tänään mä muuten striimaan The Walking Deadi, jatketaan sitä eteenpäin. Aloitetaan 10:00 striimi. Läpi yön pitäisi striimata. En tiedä, mulla on jäätävät silmäpussit. Palataan joskus jossain täällä todennäköisesti. Okei, moi.